Tervetuloa katsomaan uutta videota ja ennen kaikkea tervetuloa mun toimistolle. Tää video on kaupallinen yhteistyö Herbinan kanssa, jolta on nyt ilmestynyt luonnonkosmetiikka-tuotesarja. Mä tuun esittelemään niitä tuotteita myöhemmin tällä videolla. Sen lisäksi mä ajattelin, että tänään voitais kokkailla, koska aika monet on varsinkin IG:ssä innostunut. Jos on ollut pienikin joku arkiruokavinkki, jonka me on jakanut storeissa, niin se on aina saanut hyvää palautetta, niin selvästi näin syksyn myötä arkiruokailu kiinnostaa. Mutta nyt aamusta me tulin käymään täällä mun toimistolla, jonka me on nyt vihdoinkin saanut käyttöön. Täällä ei tosin ole vielä muutettuna mitään kamoja, muuta kuin tuo rottinki tuoli. Tänne on tulossa tänään siivooja. Tää putsataan eka kunnolla ennen kuin me roudaan mitään tavaroita. Tää on tosiaan tämmönen 23 neliöinen, sijaitsee Punavuoressa ja me on ihan super onnellinen tästä. Seinät luultavasti maalataan, koska ne on nyt tommoset vaalean siniset ja me haluaisin tänne mieluummin valkosta ja ehkä jotakin. En tiedä, olisiko joku hiekanvärinen yksi seinä, mutta kuitenkin vähän lämpimämpiä sävyjä. Sitten täällä on tämmönen pikku käytävä, jossa on ovi tonne rappukäytävään, tämmönen hylly. Ja sitten täällä on vielä vessa. Pieni. Mutta musta tuntuu, että tää on aika täydellisen kokoinen kyllä mulle. Ja mä tykkään tosi paljon näistä valoista. Nämä on tämmöiset jotenkin galleriamaiset mun mielestä. Jos sua muuten kiinnostais nähdä semmonen video, missä mie esittelisin tän toimitilan sen jälkeen, kun me ollaan saatu maalattua nuo seinät ja laitettua huonekalut paikoilleen, niin laita tälle videolle peukku ylös. Mie tiedän sitten, että kuinka moni haluaisi nähdä semmosen ennen jälkeen videon. Kotiin saavuttu ja Jussikin on vissiin kohta jo tulossa. Se oli käymässä niiden firman toimipaikalla. Mutta mä ajattelin jo nyt tehdä lounasta, joka on tänään pitkästä aikaa kukkakaali, sosekeitto. Ja mä oon yleensä käyttänyt siihen koskenlaskijaa, mutta mä oon nyt taas yrittänyt tehdä enemmän vegaanista ruokaa. Niin mä testaan, että miten tämmönen, mikä tää on, Greek style, vähän niin kuin kreikkalainen jogurtti ja kaurakerma toimis koskenlaskijan sijaisena. Ja mä ajattelin myös tänään ekkaa kertaa paahtaa tuon kukkakaalin, enkä keittää. Tämmönen suihkepullo on muuten ollut oikeasti aika kätevä ruoanlaitossa, kun käyttää oliiviöljyä, jos haluaa levittää sitä tasaisesti ohuen kerroksen. Mutta mä siis palottelin tähän pellille yhden kukkakaalin ja valkosipuliin, joka olisi pitänyt halkassa leveyssuunnassa, mutta minä halkasin vahingossa pystysuunnassa. Ja sitten minä laitoin tähän oliiviöljyä, suolaa ja seuraavaksi tämä menee uuniin pariin sataan asteeseen noin puoleksi tunniksi. Minä laitan vielä tämän ohjeen tuohon videon kuvaukseen, niin voitte sieltäkin käydä katsoa. Minä kerron tässä kukkakaalin paistumista odotellessa pikku tarinan. Mä oon tosiaan nyt käynyt taas aika paljon tanssimassa ja musta tuntuu, että mä oon löytänyt jotenkin ekkaa kertaa elämässäni tosi semmosen syvän motivaation tanssijana kehittymiselle niin kuin itsestäni. Ja ekkaa kertaa mulla on semmonen olo, että mä jotenkin tiedän, miten mä voin puskea itseäni eteenpäin tanssijana ja se motivaatio on nimenomaan jotenkin sisäistä eikä semmoista niin kuin että mä haluan joidenkin muitten tai jonkun kilpailun kisoihin osallistumisen takia kehittyä. Se on ollut tosi ihanaa. Mutta eilen menin tosiaan pari tuntia tanssimassa ja toisen tunnin koreossa oli semmoinen liike, jossa tehdään selällä taaksepäin taivutus. Ja mun selkä ei ilmeisesti oikein tykännyt siitä, koska tänä aamuna, kun mä laitoin pyykkejä ja mä kannoin tuota telinettä yksin, niin mun selkä jotenkin revähti ja mä en tiedä näettekö te, mutta mä niinku rojahin tuohon pyykkitelineen päälle. Tuo yksi jalka niinku taittu tuolta. Mä luulen tai toivon, että tuon voi vielä korjata, mutta nyt se on niinku ihan tolleen vääntynyt. Mutta tää on selvästikin onneksi joku aika pinnallinen revähys, koska mulla on joskus mennyt selkä silleen tosi pahasti. Niin se oli paljon syvempää se kipu, että esimerkiksi aivastaminen sattui tosi tosi paljon ja nyt se ei satu, mutta käveleminen ja liikkuminen käy kipeää. Mutta minä luulen, että tämä kyllä varmaan menee muutamassa päivässä ohi, toivotaan. Mutta
semmonen mummotarina. Ei selkä kestä enää pyykkitelineen kantamista. Otin just pelli uunista ja näyttää aika hyvältä. Pitää irrottaa nämä valkosipulin kuoret. Tämä viimeinen kiekasu ei kuulosta niin hyvältä. Siis nyt kun me maistoin tuota, ensinnäkin aivan sairaan hyvää. Me en ole ikinä ennen tehnyt tosiaan silleen, että me paahdan kukkakaalin eka. Ja tähän niinku, tää muutti tämän geimin ihan täysin. Mutta siis musta tuntuu, että tämän lisäksi ei edes tarvi enää tätä, koska se paahtaminen teki tuosta jotenkin niin täyteläisen makuisen. Niin mie nyt jätän vaan tähän ja säästetään tää jotakin muuta kokkailua varten. Mut siis ehdottomasti testatkaa. Mie viimeistelin annoksen mustapippurilla ja pinjansiemenillä, mutta tähän varmasti sopis oikeesti kaikenlaiset yrtit tai muut siemenet, pähkinä, mitä ikinä keksiikään koristeeksi. Mä olin alun perin ajatellut, että mä haluaisin tehdä tänään jonkun pikkujumpan, koska viime viikkoina mä en oo hirveästi käynyt salilla tai tehnyt mitään lihaskuntoa sen takia, että mä oon vaan tanssinut. Mutta koska mulla meni tuo selkä aamulla, niin jumpat jäi välistä. Mutta mä lähdin sitten kuitenkin pikkukävelylle siinä toivossa, että ihan tämmönen superkevyt liikunta tai liike auttaisi tuohon selkään, koska silloin kun mulla on aiemmin mennyt selkäpaskaksi, niin silloin lepo on ollut itse asiassa vähän niin kuin huono, vaikka usein, jos joku paikka on kipeä, niin tietenkin lepo on se paras lääke, mutta selkä on vähän semmoinen, että liike auttaa. Voitteko uskoa, että mä oon aloittanut meditoimisen? Tää on yksi mun lempi, tai no en nyt montaa kertaa ole käynyt täällä, mutta tämmönen meditaatiospotti. Yleensä mä oon tehnyt nuo harjoitukset ihan vaan kotona, mutta sitten jos on halunnut oikein hifistellä, niin mä oon tullut tänne rannalle. Ja mä oon käyttänyt semmoista sovellusta kuin Headspace, joka tarjoaa semmoisia valmiita meditaatioharjoituksia. Meditaatio on ehkä vähän vieraankuulonen sana, mä kutsun niitä läsnäoloharjoituksiksi. Ja mitä mä haen sillä, mä haluan olla enemmän tietoinen siitä, mitä mun mielessä tapahtuu, mitä tunteita mulla on, mitä ajatuksia mulla on, ja sitä kautta kehittää itseä. Mutta mä voin puhua tuosta aiheesta joskus myöhemmin, jos teitä kiinnostaa. Kommentoikaa, ootteko te koskaan meditoinut tai kiinnostaisiko teillä kuulla enemmän, että miksi mä oon aloittanut nuo harjoitukset. Mulla tuli sen verran vilposa olo tuolla ulkona, että mä laitan oikein saunan lämpiämään. Ja mä ajattelin myöskin, että löylyt vois tehdä ihan hyvää tuolle selän kivulle. Ja sitten mä söin äsken vielä sitä kukkakaalikeittoa, mitä jäi lounalta tätä saunan lämpenemistä ootellessa. Jussi on siis tän illan pois, että mä oon yksin kotona. Niin mä ajattelin nyt ottaa oikein iisisti, tehdä itselle pikku kasvohoidon. Ja mä tekis mieli myös heseä, koska mä sain hesen tuoksuja tuolla ulkona nenääni. Mutta toisaalta meillä olisi myös kyllä ruokatarpeita jääkaapissa valmiina, niin olisi tietenkin järkevää tehdä ne pois alta, että ne ei vanhene. Mutta katsotaan, kumpaan mie päädyn. Saunan jälkeen on aina niin freshi olo. Ja tosiaan kuorin vielä ihon tähän saunan päätteeksi. Mulla on testissä ihan täysin bränikät Herbinan uudet tuotteet, jotka on tullut siis ihan just nyt kauppoihin. Ja kyseessä on luonnonkosmetiikka tuotesarja, jonka nimi on Eco by Herbina. Mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy, mutta tähän tuotesarjaan kuuluu siis kuorintavoide, putsareita, kasvovesi, erilaisia kasvovoiteita. Ja nämä on kaikki tosiaan luonnonkosmetiikkaa ja vegaanisia. Ja minä olen aina innoissaan, kun tulee uutta luonnonkosmetiikkaa markkinoille, varsinkin jos se on tämmöistä, mikä on oikeasti helposti saatavilla ja ei sieltä kalleimmasta päästä,
koska mun mielestä luonnonkosmetiikka kuuluu kaikille. Nyt varsinkin tänä vuonna, että me on tosi monessa tai monien tuotteiden kohdalla siirtynyt luonnonkosmetiikkaan sen takia, että se on usein eettisempää ja ekologisempaa. Niin kuin näette, mun iho ei ole mitenkään silkkisen sileä tai tasaisen värinen, vaan mulla on edelleen aknearpia poskissa, minkä lisäksi mulla on myöskin tuota punoitusta, joka vähän vaihtelee. Välillä mulla on enemmän tuommoista punertavaa näppyä ja välillä ne taas tasoittuu. Mulle tää tuntui tärkeältä, että mie voin tehdä tämän yhteistyövideon ja olla kasvona ihonhoitosarjalle siinä mielessä, että tosi usein kaikki ihonhoito kuvasto, mitä me nähdään, niin se on aina nimenomaan sitä, että on täydellisen tasainen iho ja ei yhtään näppyjä. Ja mun mielestä niin kuin mulle ihonhoito on just sitä niin kuin jotenkin itsestä huolehtimista ja semmoista, että mie jotenkin haluan antaa rakkautta sille mun iholle, eikä tavallaan silleen, että olisi silleen, että hyi ällöttävää, mie yritän korjata nämä jollakin tuotteella. Niin jotenkin se tuntui hyvältä olla puhumassa luonnon kosmetiikasta nimenomaan tälleen näillä poskilla, tällä iholla riisuttuna. Vaikka pakko myöntää, että nyt viime aikoina mulla ehkä on ollut vähemmän vaikka videomatskua YouTubessa, missä mä olisin ilman meikkiä. Että se on silleen tietyllä tavalla välillä semmonen, että on jotenkin haavoittuvaisempi olo silloin kun on tälleen. Mut sit toisaalta mulle on tosi tosi tärkeää sekä niin kuin muiden kannalta että itteni kannalta näyttää myöskin tätä puolta itsestäni teille, koska mä tiedän, että sillä on katsojille merkitystä, mutta sillä on myös mulle, koska mulle tulee voimakas olo siitä, että mä tiedostan sen, että joku asia ei ole välttämättä silleen ihan mun lemppari juttu kehossa, mutta sit silti menee sen haavoittuvaisuuden jotenkin yli ja näyttää itsensä semmosena kuin on. Mie pyyhin vielä tällä micellar-vedellä. Mutta olisi ihana kuulla teidän ajatuksia tästä aiheesta. Onko teillä tällä hetkellä mikä fiilis itsestä, kehosta, ihosta, ulkonäöstä? Ja onko teillä semmonen olo, että somessa on nykyään oikeasti enemmän sitä realistista kuvastoa? Koska musta se on ollut jotenkin ihana, en tiedä trendi, mutta jotenkin semmonen yleistyminen, että yhä enemmän puhutaan näistä asioista Instagramissa ja yhä enemmän näkee semmoisia kannanottoja. Toisaalta edelleen on tosi paljon semmoista kuvastoa, mikä voi aiheuttaa paineita, niin olisi mielenkiintoista tietää, että mikä teidän suhtautuminen, mikä teidän fiilis tällä hetkellä on. Kommentoikaa, jos haluatte jatkaa keskustelua. Mietin täällä päivällistä. Tässä on öljyssä paistettua kesäkurpitsaa, joka on maustettu suolalla ja sipulimausteella. Sitten me paistan kaurapalaa, jonka me maustan sitten hunajalla ja suolalla. Ei valitettavasti ole nyt agave-siirappia, niin on ei-vegaaninen tuote. Ja sitten me keittelen vielä perunaa kaveriksi. Vitsi, me havahuin äsken, että mie olin puhelimella en tiedä kuinka kauan, silleen, että mulla ei niinku ollut enää edes mitään kovin mielenkiintoista, mutta tiedättekö, kun jää vaan koukkuun, eikä jotenkin pääse silleen irti. Välillä tuntuu, että pitää ne oikein repaista itsensä irti siitä puhelimesta. Menee niin rutiininomaisesti niiden eri sovellusten niinku selaaminen. Ja sit yhtäkkiä tajuaa, että okei, me on ollut tunnin tässä ja ei täällä se ole ollut mitään kiinnostavaa tällä puhelimella. Nyt mä ajattelen, että mä pidän pikku kalenterihetken, koska se on semmonen, mikä tuo mulle aina mielenrauhaa. Varsinkin kun on yrittäjä, niin mä tykkään tosi paljon siitä, että mä oikeesti vaan tuijottelen kalenteria ja mietin, mihin mä sijoitan mikkäkin sisällöt tai projektit tai mikä ikinä. Siitä tulee semmonen hallinnan tunne omasta elämästä. Joku myös toivoo, että voisinko mie esitellä mun kalenterin täyttä tyyliä jollakin videolla. Mie en ehkä nyt tässä vlogissa enää jaksa, koska kello on niin paljon, mutta mie luppaan kyllä johonkin maideihin ottaa mukaan. Nyt tällä hetkellä mulla on mennyt, ja mitä mie oikeastaan teen aika paljon, että mulla menee niin kuin viikot väreittäin. Että mulla on aina yksi väri yhdelle viikolle. Mutta katsotaan näitä tarkemmin
jossakin toisessa videossa. Yksi muuten, mikä mulla kiinnostaisi tietää kalenteriin liittyen, että jos siellä on ihmisiä, kello on menkat säännöllisesti, varsinkin jos on menkat ilman hormonaalista ehkäisyä, niin huomaatteko te kierron eri vaiheiden vaikutukset teidän kehoon ja mieleen? Koska musta tuntuu, että kovin moni ei välttämättä sitä tiedosta. Instagramissa semmonen tili kuin T-kutsuilla mun mielestä puhuu aika vasta tästä aiheesta. Että mie esimerkiksi huomaan ihan selkeästi, että viikko ennen menkkoja mulla on yksi päivä, milloin mulla on alakuloinen ja ehkä vähän ahistunut olo ilman, että välttämättä tarvitsisi olla mitään kovin isoja syitä, koska silloin ilmeisesti estrogeenitasot on kaikista alhaisimmillaan. Ja sitten menkkojen jälkeen mun mieli on ehdottomasti parhaimmillaan. Aikaansaava ja voimakas ja itsevarma ja seksikäs ja seksuaalinen olo niin kuin menkkojen jälkeen, mikä liittyy taas siihen, että ovulaatio lähestyy. Mutta olisi mielenkiintoista kuulla, että kiinnitättekö te tuohon huomiota? Seuraatteko te kiertoa jonkun appin kautta vai ihan silleen laskemalla päiviä? Mulla itsellä on mitään semmoista kuukautiskiertosovellusta, mutta mie on silleen ajan kanssa itse oppinut ja tutkinut nämä oman kierron vaikutukset. Mie söin tuossa iltapalaksi parit leivät ja maapähkinävoita ja ehdin itse asiassa pessä ja hampaakin ja laittaa oikomishoito muotit suuhun, jos ihmettelette, että mun puhe yhtäkkiä kuulostaa vähän erilaiselta. Mulla on itse asiassa ihan loppusuoralla nyt tää oikomishoito, mutta mie teen tästä projektista sit oman videonsa joskus loppusyksystä. Mutta kiitos ihan älyttömän paljon, että oot pysynyt tän vlogin parissa tänne loppuun asti. Jos et ole vielä kommentoinut mitään, niin heitä vaikka sun tän hetken lempibiisi tuonne kommentteihin merkiksi siitä, että katsoit tämän videon loppuun asti. Samalla voidaan löytää uusia lempikappaleita tuolta kommenteista. Ihanaa, että seuraat mun sisältöä ja nähdään ensi videossa tai Instagramissa. Moi moi! Ja tää paikkahan on siis meidän suvun mökki, joka on tämmöisellä pikkuruisella omalla saarella.